Ala mua komentele. Haluatko sankaripoke nähdä, mitä mulla on täällä? Joo. Vaan veksäpuhelin. En ikinä. Sulla on vielä aikaa poistua täältä. Ellet sä välttämättä halua joutua poliisin... Tappo melkein. Voi. Tuliko pipi? Ja nyt tapahtuu hirveitä! Säkö tää oot hakannut tähän? Arvaa! Eikö sen pulssi kuitenkin? Arvaa! Parempi soittaa En ikinä. Varovasti. Ei tiedä, onko sillä niska- tai selkävammainen. No sori. Saatko sä sen tajuihin vai et? Dani tietää, mitä se tekee. No mikä ihme Kari Taalsmaa? Tää jätti yhtäkkiä. Arvaa! Hetkinen. Eikö tää ole tää sama tyyppi, jonka sä heitit teille ulos? Joo. Tuliko se kostaa sulle? Arvaa! Täytyy käydä hakemassa seinästä lisää rahaa.